Kaikki solun kalvot koostuvat fosfolipidimolekyyleistä. Ja fosfolipidimolekyyli on sellainen kokonaisuus, jossa on yksi fosfaattimolekyyli. Tämä fosfaattihan on fosforiatomi, joka on yhtynyt happeen. Ja siihen fosfaattiin fosfolipidimolekyylissä kiinnittyy kaksi rasvahappomolekyyliä. Nämä ovat hiilirunkoisia molekyylejä, joissa toisessa päässä on karboksyyliryhmä. Eli tyypillisesti se voi olla vaikka joku tämmöinen esimerkiksi hiilirunko ja toisessa päässä on sitten karboksyyliryhmä. Pannaan tuohon nyt vaikka tämmöinen rasvahappomolekyyli. Kemian opettaja tällä tietysti nyt heti oitis pystyisi antamaan nimenkin. Mutta kun nämä on tällaisia pitkiä ja kapeita, niin mä kuvaan niitä tässä nyt sitten tällaisilla naruilla. Ja tämä kokonaisuus, mikä tässä nyt komeilee, on fosfolipidi. Yksittäisen fosfolipidin persoonallisuus on vähän sellainen kahti ja jakautunut sillä tavalla, että tämä fosfaattiryhmä rakastaa vettä. Se on hydrofiilinen. Varmaan tuohon suomen kielessä tulee kaksi iitä. Nämä rasvahappomolekyylit puolestaan ovat sitten vesikauhuisia. Ne pelkäävät vettä. Hydrofobisia ovat nämä. Solussahan vettä on joka puolella. Tällainen rasvahappomolekyyli poloinen täällä lillii vesiympäristössä solussa. Ja kyllä sitä varmaan kamalasti ahdistaa, kun nämä rasvahappomolekyylit nyt sitten ovat tuollaisia ihan hirveän veden arkoja. Mutta soluissapa fosfolipidimolekyylin ei tarvitse olla yksin, vaan niitä on siellä joukoittain ja joukossa on voimaa. Nämä ratkaisevat tämän problemaattisen suhteensa veteen ryhmittymällä levymäisiksi rakenteiksi, jossa fosfaattiryhmät ovat rinta rinnan ja ne työntävät rasvahappomolekyylit toisiaan vasten. Tässä on nyt tällainen poikkileikattu solun kalvorakenne. Ja nyt voidaan ajatella, että täällä näitä fosfolipidimolekyylejä nyt sitten on tuolla taustalla pitkät jonot. Mä yritän tässä nyt piirtää ikään kuin noi olisi nyt noita fosfaattipallosia tuolla takana. Pannaan tuonne nyt vähän ikään kuin näkymään, että nämä on tällaisena levymäisenä rakenteena tässä nämä fosfaattiryhmät. Mä pannan tuohon nyt vaikka tuollaiset ikään kuin... Yritän jotenkin nyt saada tätä levymäisyyttä havainnollistettua. Ja rasvahappomolekyylit työntyvät tänne ikään kuin levyn sisätiloihin. Ja siellä ne pikkuvarpaat pysyy hienosti sitten kuivina. Näin siis fosfolipidimolekyylit ratkaisevat tämän vesikauhunsa tuomat ongelmat. Tämä on tämmöinen tärkeä yleinen perspektiivi solun kalvorakenteisiin sikäli, että myöskin noissa proteiineissa usein esiintyy hydrofobisia osia. Proteiinithan ovat aminohappoketjuja, ja minä voisin tässä nyt vaikka piirtää tähän nyt yhden tällaisen aminohappoketjun. Usein proteiineissa nuo aminohapot ryhmittyvät esimerkiksi vähän tämmöisiksi niin kuin lankavyyhtiä muistuttaviksi kokonaisuuksiksi. Mä tähän nyt yritän piirtää vaikka tällaisen kuvitteellisen proteiinin. Tuossa se on. Ja tässä proteiinissa nuo siniset osat nyt rakastavat vettä, mutta tämä aminohappoketjun laskostuminen usein tapahtuu siten, että tuonne keskelle tätä lankavyyhtiä jääkin tuollainen vettä pelkäävien aminohappojen vyöhyke. Eli tässä välissä, tuossa keskellä olisi nyt proteiinissa tuollainen hydrofobinen vyöhyke.
Ja silloin kun solu tuottaa kalvorakenteisiin tarkoitettuja proteiineja, niin jos ne ovat tällaisella aminohappojärjestyksellä varustettuja, niin nämä proteiinit jälleen ihan automaattisesti napsahtavat tänne solun kalvoihin nimenomaan sillä tavalla, että noi vettä pelkäävät aminohappojärjestyksen osat jäävät tuonne näiden rasvahappoketjujen kaveriksi tänne kalvorakenteeseen, ja sitten kun tämä on tällainen lankavyyhtimäinen tämä proteiinin rakenne muilta osin, niin nämä vettä rakastavat aminohappoketjun osat jäävät sitten tosiaan tuonne kalvorakenteen pintoihin. Ja näin esimerkiksi vaikka joku kanavaproteiini tai pumppuproteiini hyvinkin automaattisesti kiinnittyy solun kalvorakenteisiin ja pysyy siellä. Tällaisia kalvoproteiineja, jotka todella menevät ihan tämän kelmun lävitse, kutsutaan transmembraanisiksi kalvoproteiineiksi, koska trans tarkoittaa tuolle puolen menevä. Ne ulottuu sitä läpi, ne on transmembraanisia. No, niiden rinnalla on sitten olemassa myöskin perifeerisiä kalvoproteiineja, jotka ovat vaan tällä kalvon sisä- tai ulkopinnalla. Että tiedätte nyt sitten senkin sanan. Fosfolipidimolekyylien ohella solukalvojen rakenneosana esiintyy eräs toinenkin veteen kahtia jakautuneesti suhtautuva molekyyli. Se on nimeltänsä kolesteroli. Kolesteroli koostuu 3-6 hiiliatomin muodostamasta rengasmaisesta molekyylistä, joihin liittyy sitten vielä yksi tuollainen viisikulmainen hiilirunkoinen rengas. Ja tämän viisikulmaisen renkaan johonkin nurkkaan, en nyt kyllä varmaksi muista, että mihin, liittyy sitten 6 hiiliatomin mittainen uloke, joka on 2-haarainen, vähän niin kuin käärmeen kieli, ja siellä on metyyliryhmät tuolla käärmeen kielen päissä. Jos oikein muistan, niin vielä tuohonkin kohtaan tulee yksi metyyliryhmä. Ja nyt tämä metyyliryhmiä sisältävä nurkka täällä on hydrofobinen. Mä paan tähän punaisella, että vettä pelätään. Pannaan tuohon nyt vaikka, että fobia. Hydrofobinen puoli on täällä, se pelkää vettä. Ja sitten tänne vastakkaiseen päähän tätä hiilirengasrunkoa kiinnittyy OH-ryhmä. Sitäkään en muista nyt varmasti, että mihin kohtaan se täällä tulee, mutta tuolla on tuo OH. Ja se puolestaan sitten suhtautuu veteen hyvin suurella innolla, riemulla ja ilolla. Eli tämä rakastaa vettä, se on hydrofiilinen. Tämä runko-osa tässä kolesterolimolekyylin keskellä toimii sitten steroidirakenteisten molekyylien runkona elimistössä muuallakin. Esimerkiksi vaikkapa sukupuolihormoneissa testosteroni ja progesteroni, niissä on tämä ihan sama kolesterolista napattavissa oleva runkorakenne. Ja myöskin stressihormoni kortisoli, jota tuottaa lisämunuaisen kuorikerros, sekin on steroidirakenteinen. Ja nämä steroidirakenteiset hormonithan ovat rasvaliukoisia. Toisin sanoen ne sitoutuvat tuolla veressä paikasta toiseen liikkuessaan kantaja-aineisiin ja siirtyvät sillä tavalla paikasta toiseen. Kolesterolia me saamme ravinnon mukana ja se sitoutuu tuolla meidän suolistossamme sitten maksan tuottamiin kantaja-aineisiin päästäkseen meidän elimistöömme. Jos ajatellaan, että meillä olisi vaikkapa tuossa nyt suolen seinämässä kulkeva verisuoni, pannaan siihen nyt vain, että veris, ja sen kaverina täällä sitten ruoansulatuskanava, tuo olisi vaikka suolen ontelo, tämä tähän ruskealla merkitty. Niin tuolla suolen ontelossa ravinnostamme saatavat kolesterolimolekyylit, voisimme ajatella niitä tällain kivasti, että ne olisi vaikka tämmöisiä kukkasia.
siellä niitä on. Ja nuo kukkaset veressä eivät kulje sellaisinaan, vaan ne täytyy todellakin täällä niputtaa vähän isommiksi kokonaisuuksiksi. Ja nämä niputusmolekyylit ovat lipoproteiineja. Mä nyt käytän tätä ruskeata väriä tähän vaikka kuvaamaan, että tässä olisi näitä yksittäisiä kolesterolimolekyylejä. Ja puolestaan tuollainen lipoproteiini voisi olla ikään kuin sitten se naru, jolla nämä kukat on tässä solmittu niin, että ne pysyy näpäkkänä kimppuna. Tämä on siis tällainen kantaja-aine, joka on erikoistunut kuljettamaan kolesterolia. Ja näitä tämmöisiä kantaja-aineita, ne ovat ensinnäkin proteiineja rakenteeltaan, ja niitä kutsutaan lipoproteiineiksi. Tämä lipoproteiini, joka nimenomaan kolesterolia täällä kuljettaa kohti meidän solujamme, on sellainen kuin LDL, eli low density lipoprotein, LDL. Ja se, että tämmöinen kolesteroli sitten pääsee tuonne meidän elimistössämme olevien kohdesolujen kalvolle, johtuu siitä, että meidän solujemme pinnalla on tällaisia LDL-reseptoreita. Tuossa voisi olla nyt tämmöinen proteiinirakenteinen LDL-reseptori, joka on nimenomaan erikoistunut näillä muodoillaan tarttumaan tuohon LDL-lipoproteiiniin. Se siis tunnistaa tuon pakettinarun. Ja kun tämä pakettinaru nyt sitten tähän kiinnittyy tähän solun kelmulle, niin sen mukana tulevat kolesterolimolekyylit päätyvät sitten tänne solun käyttöön. Ja ennen kaikkea solu tarvitsee niitä omien kalvorakenteittensa osaksi. Vastaavasti solussa käytöstä poistettaviksi tarkoitetut kolesterolimolekyylit täytyy saada sieltä solusta kuljetettua sitten pois. Ja ne kuljetetaan nimenomaan maksaan. Maksa on se paikka, joka niitä hajottaa. Ja tätä varten tuonne meidän verenkiertoomme maksa tuottaa jälleen sitten tuollaista kantaja-ainetta, proteiinia, jonka nimi on HDL. Ja mä voisin sen nyt tuohon taas merkitä, että sekin on ikään kuin tällainen pakettinaru. Tuossa on tällainen HDL-molekyyli, lipoproteiini. Ja sen tehtävänä on nyt tuolta meidän kohdesoluistamme ottaa haltuunsa sellaiset kolesterolimolekyylit, jotka halutaan käytöstä poistaa. Tässä on ikään kuin tämmöisiä lakastuneita kukkasia. Nämä on nyt sitä kolesterolia, joka solun pitäisi saada itsestään ulos. Solun kalvorakenteita täytyy ikään kuin vähän kohentaa ja trimmata parempaan kuntoon. Ja solusta ne kuljettaa pois HDL-niminen kantaja proteiini. Tämäkin on lipoproteiini ja se on saanut nimensä sanoista high density lipoprotein. Nyt tätä kyseistä molekyyliä varten on olemassa reseptoreita puolestaan tuolla meidän maksan soluissamme. Eli maksasolun ulkopinnalta löytyy tällainen HDL-reseptori ja kun tämän meidän veremme mukana nämä lipoproteiini palloset saapuvat maksaan, niin siellä maksan pinnalla ne napsahtavat HDL-reseptoriin ja siihen napsahdettuaan päätyvät täällä maksassa hajotettaviksi ja sappisuoloina sappinesteeseen. Näitä kumpaakin lipoproteiinityyppiä meidän elimistössämme tuottavat nimenomaan maksasolut. Perinteisesti on puhuttu hyvästä ja pahasta kolesterolista. Näillä
ei itse asiassa suoraan tarkoiteta tuota kolesterolia niinkään, vaan tämä hyvä kolesteroli on nimenomaan HDL-lipoproteiinimolekyylejä. Niiden korkea määrä elimistössä kertoo siitä, että elimistössä kuskataan kolesterolia tuhottavaksi. Ja sitten puolestaan tämä LDL-kolesteroli on se niin sanottu paha kolesteroli. Se on merkki siitä, että kolesterolia ei oikein osata hyödyntää tuolla kohdesoluissa. Ja se seisoo turhan panttina veressä ja helposti sitten sakkautuu esimerkiksi tuonne sydämen sepelvaltimoiden seinämiin muodostaen sepelvaltimotukoksia. Veren kolesteroliarvoihin voi vaikuttaa ravinnolla. Jos syö terveellisesti paljon kasvisruokaa, niin silloin kolesteroliarvot laskevat. Mutta tunnetaan myös ihmisiä ja suorastaan sukuja, joilla on korkeat kolesteroliarvot hyvistä ravintotottumuksista huolimatta. Ja selitys löytyy genetiikasta. Sekä lipoproteiinien, siis LDL:n ja HDL:n, että myöskin lipoproteiinireseptoreiden, kuten tässä LDL-reseptori, rakenneohjeet ovat tietenkin geenejä. Ja geeneistä on markkinoilla tällä maailmassa erilaisia versioita. Ja joillakin ihmisillä esimerkiksi vaikkapa LDL:n rakennetta koodaava geeni tuottaa sellaista LDL-lipoproteiinia, joka ei oikein kunnolla tartu tuohon omaan reseptoriinsa. Ja silloin tätä kolesterolia jää seilaamaan tänne vereen ylenmäärin. No jos tässä tilanteessa ajatellaan, että tuo LDL olisi ikään kuin avain, joka ei oikein sovi omaan lukkoonsa, niin toisaalta sitten tämän tilanteen peilikuva, jossa avain on kyllä ihan kunnossa, eli LDL toimii hyvin, mutta joku onkin käynyt vaihtamassa lukon. Toisin sanoen tämän reseptorin rakenne voi olla sillä tavalla virheellinen, että tämä ihan oikeanlainen LDL ei enää natsaakaan sinne omaan reseptoriinsa.